Tänä ei ole mikä hieno päivä. Tänä ei ole aurinkoista, mutta kuitenkin voi istua tässä olla ja tässä nyt ihan vaan tässä vaan ja sanoa ihan mitä tahansa tahansa saa musin sanoa. Ei se tarvi olla mitään ihan tärkeää tai mitään jota ihan tahansa vaan vaikka etä noi kengät. Minä haluaisin käyttää noita kekiä, mutta oikeastaan en halusin käyttää niitä vaan mä halusin ottaa ne Suomeen ja omistaa oman kaupan, että voisin antaa muille kekiä, että ne vois ostaa niitä ja käyttää niitä en, että minä en tarvitse käyttää kekiä, minä en halua käyttää mitään kekiä, mä en halua käyttää kekiä missä tahansa, olen vaikka Nepalissa, Intiassa, Suomessa ja Amerikassa, Euroopassa, mitä missä tahansa tässä maailmassa, en haluaisi kävellä kekien kengillä. Se on paljon luonnollisempaa kävellä ilman kenkiä tässä ja tässä elämässä tässä ja haluan olla ihan sama kuin tämä. Mä luon tähän unohdin sanan. Mä muistin sen taas. Bravo! Vastaan. Lämmö, lämmö, tele lämmö. Thank you. Thanks. Tämä on sama. Jangba. Jangba le aza kevan cha. Plakatong plakatong plakatong. Ya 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 ya. Mai chang ho mai chang Kevin Ramro nakali Kevin Ramro nakali tutum tutum wow sakyo aru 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 aru.